No sketsikonkko, tai minä täällä nyt peltän Krovia, koska noi halus. Joo. Kuvan. Joo, eli mun pikkuserkku haluais mun pikkuserkku halusi, että mä kuvaan nyt Krovia ja sen kaverit, niin mä kuvaan nyt, elikkäs, joo. Joo, ei mitään. Kuvaan tosiaan, koska noi halusi ja mä en tiedä. Siinä on jotain tyyppejä, ette varmaan näe nimestä, mutta kuitenkin ne on sellaiset kuin Robo 900 ja trollolololol. Ihan hyvä paikka. Se Tomppa. Peki. Herra Beluri. Elamu. Ei mitään, mut hei. Eli herra Peluri. Mä oon herra Peluri. Teillä on kipparitro. Ja mun kippari, eli Kroutopia-sarja tulee alkamaan. Se on mun yksi ykkössarjoista varmaan tällä hetkellä ainakin. Ja niip ja näip. Mut hei. Ollaan niin hou. Saataisiko me jotenkin järkevästi valoa tohon näin ehkä. En mä tiedä. Killersmaa. Jollakin tuo jetpack. Soda jetpack. Mulla on aika huono kama oikeesti. Mä sain just väkiställä se. Hienot jutut, mut tossa taitaa olla väki. Eli väki. Tossa on niinku sanottu. Joo. Ei mitään. Herra Peluri. Tosiaan niin. Sen tunnistaa siitä, että se onkin amerikkalainen. Siis niin. Koska minä olen suomalainen, hän on amerikkalainen. Ja niin. Mut. Hyi helkutti, hetki. Kennel Adventure. Hän ei ole täällä. Täältä olisi mennyt Downs-huone. Nämä kaikki kamat minä haluan. Että minä rukoilen niitä kamoja. Ja lauket ja kanot. Kanavan nimi Herra Peluri. Tilaaja määrä 3. Aha. Kanavan jäsen Herra Peluri. Joo. Ladattu 27. Proftopia uusiutumaa Herra Peluri GV. Vaihdoista vasta virallisella uskalla haasteita. Joo. Ja katso Herra Peluri. Herra Peluri. Kanava. Sellainen kanava näköjään on kuin Herra Peluri. Ja mulla ei tosiaan ole omaa maata, koska trollololol ei jaksa tehdä. Kiparitroll, kattokaa kiparitroll. Joo, mä en oikein ehkä jaksa just
kaikkea tehdä, mut nyt on huonostakin. Kun pikkuserkku haluaa, niin silloin pitää tehdä. Joo, koska niin, me ollaan aika liian kun tosi hyviä kavereita, niin jessataan sit sitä, mutta jos mä jotain parkouria tekisin vaikka Suomi parkour. Tässä on uusi maailma ja se on Suomi parkour. Tämä on tosiaan Suomi, koska ei, koska hyvä juttu. Ei hyvä juttu. Trade. Mä haluun tradeta, tradeta. Et meikä pääsis julkisuuteen. Okei, mitä? Trade. Raffa, trade, trade. Trade. Sori näistä mun sormistani, trade. Kenemlolm vielä. Tradeeksi mukaan oikeesti. Jos se trademaa, niin iloinen, että mä puhkean nauruun. Ei mitään. Että mä puhkean nauruun. Okei, laitetaan mikä tämä on? Tässä kohtaa osoittaa ehkä. Joo, tulihukset, kyllä niin. Mikä kauhea? Joo. Oikeesti. Kyllä nyt noin. Ota FP. Ei vitsi. Taas loppuu akku. Mitä tykkäätte tästä Grovi-sarjasta? Laittakaa se niin kommentteihin ja haluatko, että eikä tää halua, että mä jatkan. Mä ehkä itse haluaisin jatkaa tätä. Niin, koska meikä pelaa aika paljon Grovia. Sori, että näkyy ei ole hyvä, koska biip. Jos te ette vieläkään tajua, ketä tyyppi, niin se on tämä ketä. Vessanpönttö. Juhani, katso, Juhani on se. Mä oon tubettaja. En mä tiedä, onko Juhani tubettaja. A D D A D D D A D D D A D D A D D A D D. Trade. Noin, suostus. Se suostui. Trade. Minun elinopon kanssa. Tai minut napak. Ei. Onko tuolla edes mitään hyvää kamaa? No ei mullakaan mitään hyvää kamaa. No okei, mä noit mä haluaisin myydä, mutta kun mä voin sille antaa tällaiset hiukset ja jotain. Mä ehkä näin jo vaihtaisin. Mitä sä ajattelin ne? Hei, nyt se vaihtuu. Jes, niin ja maski. Okei, mä en tukata. Mutta en voi sen tetradee.
Eikö mun Grove-videot takia niin? Kaksi Herobrine yhden hinnan. Päästään. Nyt oikeesti ketä idiotyyppää Red Bullin niin, no ei mitään. Ei pitää enää. Jotain nyt Tradeeksi mukaan Trade vaan. Ja sukat kehiin. Mulla on sukat. Mulla on sukat. Mulla on sukat. Noin. No. Noi, mitä vitsiä kautta. No. Oh, en mä tiedä. Mikä me sen meni pilaan? Mut nope. Nope. No okei, toi on nuubi. Niin kuin minäkin. No, tää ehkä vielä vähän nopeampi, mutta mä kuitenkaan alaisin tätä kauhean nopeaksi hakkuu, koska se voi olla jopa parempi kuin minä. Silloin kuitenkin 500. Se häipyisi sit. Drohoho, minne veeki, herra peluri. Tossa taitaa olla veeki. Veeki. Jep, tossa on veeki, riperin kanssa. Ripereitten kanssa. Joku lähettelee viestiä WhatsAppissa, spämmitään. Mut kaikki tää voi lähettää, en minä tiedä. Minä en suoraan sanottuna enää tiedä. Trollasin pelurit. Hala. Peluri 100. Peluri 100. Peluri 100. Se oli se... ei mitään. Se oli se ensi videon asti. Kippari troll.